Minä olen Apposen Juuso ja haluaisin kertoa vähän näistä mun trubadurin työvälineistä. Mä aloitan tämän juttusarjan tällä kaikkein eniten keikoilla soineella vanhalla sotaratsulla. Tää on teräskielinen akustinen ja ollut mulla 90-luvun loppupuolelta. Ja tää on nähnyt tosi monenlaisia keikkoja ja tunnelmia ja olosuhteita. Tämän hankkimiseen liittyy semmonen tilanne, että syksyllä 1999 olin tehnyt 3 vuotta tosi tiiviisti päätoimisen trubadurin hommia ja samalla vetänyt bändiä ja ollut 3 vuotta musiikkikustannusyhtiön kanssa aktiivisesti yhteistyössä mun biisien osalta ja sit siinä kävi mulle niin, että tuli uupuminen. Ja samassa syssyssä sitten yhdessä tilanteessa multa varastettiin mun edellinen keikkaratsujen oikea traktoreiden traktori, Gildin blondi ja sit mä olinkin siinä kriisissä semmoisessa tilanteessa, että piti saada uusi työkitara. Semmonen, joka soi hyvin, istu käteen, kestää kaikenlaisia olosuhteita ja ei olisi ihan hirveän kallis. No soittelin kavereita läpi ja yhdellä kaverilla onneksi oli tämä aivan neitseellisessä kunnossa käyttämättömänä ja pakattuna laukkuun ja siellä sisällä vielä semmoiseen alushousuista tehtyyn niin kuin kangaspussiin. Ja mä sain ostaa sen häneltä ja olin tosi helpottunut, koska mun toinen akkari, joka oli siinä välissä kulkenut keikoilla mukana, niin oli sen verran vanha, vähän niin kuin museokampe. Toimi kyllä hyvin, mutta sitä ei oikein tohtinut kaikenlaiselle keikolle ottaa ja siinä ei ollut yhtä lämmintä sointia kuin tässä. No, tähän asennettiin sitten mikki ja täällä on tosiaan leivottu yli 20 vuotta kaiken maailman keikkoja. Tää istuu käteen. Tää istuu käteen paremmin kuin hanska. Ei ole moksiskaan pienistä säänvaihtelusta ja tää jaksaa soida, vaikka soittajaa ei aina jaksaskaan. Ja ehkä tärkeintä, että tää resonoi jotenkin soittajan sielun kanssa ja myöskin siivittää laulun tekemistä. Täällä on tehty 10 lauluja. Tää ei ole kaikkein komein eikä mahtava sointisin, mutta tää on vähän niinku semmonen timpurin vanha vasara. Semmonen, jossa on puuvarsi, joka se varsi joustaa sopivasti iskiessä ja sen verran pehmeä metalli siinä isku päässä, että se naula sopivasti tarttuu kiinni. Eli älyttömän toiminnallinen peli. Tää ei vedä vertoja hinnassa varsinkaan kaiken maailman markkineille, Gildeille ja Gibsonille, eikä soinnissakaan, mutta on toiminut todella hyvin työjuhtana mun trubadurin ammatissa. No näitä on varmaan, että tässä on pieniä naarmuja ja vähän kolhuja. Eikä tätäkään videoa varten kiilotettu eikä puunattu. Ja tää ei myöskään roiku seinällä mun studiolla pölyttymässä, vaan aina laukussa. Ja laukussa on kostutin varsinkin talvisaikaa, koska näillä kitaroilla on vaarana haljeta, kun ilma sisällä kuivaa. Puu on elävä materiaali ja sitä pitää vähän kostuttaa niin kuin ihmisiäkin. Tätä on myös jossain vaiheessa korjattu, kun se sai pienen tällin. Kiitos vaan Jani ja kiitos vaan Aaro avusta niissä tilanteissa teidän ammattitaidosta. Tää kitara on ollut semmonen luottoystävä. Se soi monenlaisissa tyyleissä, monenlaisilla voimakkuuksilla vahvistimen kautta tai ilman ja siitä löytyy herkkyyttä ja räväkkyyttä, jos sitä vaan käskee. Ja soittajat tietää, mitä tää tarkoittaa. Tosi harvoin on vienyt tätä mihinkään kavereiden tai omiin leirinuotiohetkiin. Mutta aina kun nuotio on mun keikkatyön areena, niin se on ollut mukana. Samaten vanhojen kaljaasien eli purjelaivojen kannella merellä toukokuusta syyskuuhun, silakkamarkkinoilla ulkona, Kallaveden saarilla ja monilla muilla laivoilla, ulkotilaisuuksissa ympäri vuoden, myöskin Kuopion torilla joulukauden avajaisissa melko kylmissäkin olosuhteissa ja se on kestänyt tämmöisiä olosuhteita.
kiitos sulle mun työjuhta. Se jäät vielä mulle, kun mä kattelen vähän pienempi koppasta. Ja ai minkäkö takia? No, kun soittaja olkapää vaiviutui, kipeytyi ja leikattiin, niin vaikka se on kuntoutunut, niin tässä toivoo vähän pienempi koppasta työkitaraa, että jaksaa vetää koko illan session. Mut kiitos sulle, mun työjuhta. Sun kanssa on tehty, vois sanoa, että ihmeitä. Saatu ihmisiä iloisiksi ja haikeiksi ja riehakkaiksi ja vaikka mitä. No mutta hei, jos sä haluat kuulla mun lauluja, niin ne löytyy YouTubesta ja tuolta Spotifysta Juuso Happosen nimellä. Ja mua saa kysyä myös keikalle tosta alla olevasta osoitteesta. Kiitos kun kuuntelit ja kiitos Satu, kun muinoin tämän raskit mulle myydä.